Good afternoon, dear church. Hyvää iltapäivää, seurakunta. Greetings from Karakallio, where we are in quarantine right now. Terveisiä täältä Karakalliosta, missä me olemme karanteenissa tällä hetkellä. Who knew that we are in the situation like this just 2 weeks ago? Kuka olisi 2 viikkoa sitten tietänyt, että me ollaan tällä hetkellä tällaisessa tilanteessa? We are in our sermon series Läpimurtuminen or Broke-trough. Me ollaan meidän saarnasarjassa nimeltä Läpimurto tai Läpimurtunut. And who knew when we started this series Ja kuka olisi tietänyt tämän saarnasarjan aluksi, that the biggest breakdown of our era is hitting our society? että meidän aikamme suurin murtuminen olisi nytten meidän yhteiskunnan yllä. I'm doing this sermon in English because it was easier for us. Kenno puhuu tämän saarnan englanniksi, koska se oli meille helpompi näin päin. And I'm so happy that Simona is with me translating this for you. Ja mä olen niin onnellinen, että Simona on täällä mun kanssani ja kääntämässä tätä mulle. When we are talking about breakthrough or broke-through, Kun me puhutaan läpimurrosta tai läpimurtumisesta, we have to speak about how we are reacting, niin meidän pitää puhua siitä, että miten me reagoidaan. how we are reacting when life is not fair around us, Miten me reagoidaan siihen, kun elämä ei ole meille aina reilua. how we are reacting when life is not fair to us. Miten me reagoidaan siihen, kun elämä ei ole meille reilua. So my question today, what I want to ask, Eli mun kysymys tänään, mitä mä haluan kysyä sulta, is should we worry? pitäisikö meidän olla huolissaan? Should we be worried about what is happening, or isn't that Christian thing to be careless and not to worry? Pitäisikö me olla huolissaan siitä, mitä meidän ympärillä tapahtuu, vai eikö se kuulu kristityn elämään, että me vaan ollaan huolettomia ja meidän ei tarvitse huolehtia mistään? Well, Bible's answer for this is no, Raamatun vastaus tähän on, että ei, but other hand it's also yes. mutta tavallaan se on myös kyllä. No, we should not worry, Meidän ei pitäisi huolehtia, but yes, we should worry. mutta meidän pitäisi huolehtia. I want to read text from Matthew 6, 33 to 34 to you. Eli luetaan Matteuksen evankeliumista 6. luvusta 33-34. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niin teille annetaan kaikki tämäkin. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Älkää siis huolehtiko huomispäivästä, se pitää kyllä itsestään huolen. Each day has enough trouble of its own. Kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Amen. Amen. Rather than worrying and being anxious, Jesus calls us to respond with prayer and faith. Sen sijaan, että me ahdistuttaisiin ja oltaisiin huolissaan, niin Jeesus kutsuu meitä vastaamaan tähän sillä, että me pysytään uskossa ja rukouksella. But is this something what is for us very easy to do? Onko se meille helppoa? Should it be easy? Pitäisikö sen olla helppoa? Well, my experience is that sometimes it doesn't feel like spiritual hero here. Omasta kokemuksesta niin aina musta ei tunnu miltään hengelliseltä sankarilta. That I can just left it all to God Että mä voin vaan aina jättää sen kaiken Jumalalle. and be free of all my worries. Voin olla vapaa kaikista mun huolista. Well, to be honest with you, Jos mä oon ihan rehellinen, then mostly it feels opposite. niin se on oikeastaan sen vastakohta.
It feels that I'm carrying this burden, Tuntuu, että mä kannan sellaista taakkaa. and again I'm back in the point where worry is bigger than my faith. Ja uudestaan mä löydän itteni siinä pisteessä, että mun huoli on suurempi kuin mun usko. And when I'm real, Ja kun mä olen aito, and when I'm sharing these thoughts with other Christian friends, ja kun mä jaan nämä aidot ajatukset muiden kristittyjen ystävien kanssa, I understood that almost all of us have these thoughts. mä oon ymmärtänyt, että melkein meillä kaikilla on näitä ajatuksia. I think Jesus, what he's talking here is not about being this kind of heroes. Mä luulen, että Jeesus ei puhu tässä siitä, että me oltais tällaisia sankareita. But Jesus is talking to us being human. Jeesus puhuu siitä, että me ollaan ihmisiä. Human being trusting God. Ihmisiä, jotka luottaa Jumalaan. And I think Paul gives more insight to this Jesus teaching in Philippians 4. Ja Paavali avaa tätä Jeesuksen opetusta vähän 4. Filippiläiskirjassa. Philippians 4:4-7. Ja Filippiläiskirja 4, jakeet 4-7. Rejoice in the Lord always. Iloitkaa aina Herrassa. I will say it again, rejoice. Sanon vielä kerran, iloitkaa. Let your gentleness be evident to all. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. The Lord is near. Herra on jo lähellä. Do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition, with thanksgiving present your requests to God. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Jesus Christ. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa Jeesuksessa. I think key to understand this passage, as well as Jesus' teaching, Luulen, että avain näiden jakeiden ja Jeesuksen opetuksen ymmärtämiseen is this one sentence. on tämä yksi lause. But in every situation. Aina. Jokaisessa tilanteessa. But in every situation. Aina. Instead of refusing worries and being unreal, Sen sijaan, että me kiellettäis meidän huolet ja oltais epäaitoja. or maybe being even fake Tai oltais jopa tällaisia epäaitoja with our worries, meidän huolien kanssa. we should lean fully on God. Meidän pitäisi täysin nojata Jumalaan. We need not worry ultimately because we know the one who has defeated sin and death. Meidän ei tarvitse huolehtia, koska me tunnetaan se, joka on jo voittanut kuoleman ja synnin. And remember this, Ja muistakaa tämä. it takes the same amount of energy Se vie sulta saman verran energiaa, to worry as to pray. kun sä rukoilet ja kun sä huolehdit. But one leads to peace, Toinen tuo rauhaa, other leads to panic. toinen luo ympärilleen paniikkia. And we have to choose wisely. Ja meidän pitää valita viisaasti. But how? Miten? Worry is common to us as humans. Huolehtiminen on tosi luonnollista meille ihmisinä. And God has called us to face our troubles with courage. Jumala on kutsunut meidät kohtaamaan meidän vaikeudet rohkeudella ja rohkeudessa. Leaning our weight on Him every time
we face it. Niin, että joka kerta, kun me kohdataan meidän vaikeuksia, niin me voidaan täysin nojautua Jumalaan. Every time, Joka kerta. continuously. Jatkuvasti. It's not about being these spiritual heroes who are just, it's piece of cake. Ei ole kyse siitä, että me oltaisiin jotain hengellisiä tämmöisiä sankareita, joille se on vaan tosi helppoa. But every time worry comes, we are giving it to God. Vaan että joka kerta, kun meidän vaikeudet tulee meitä vastaan, niin me annetaan ne Jumalalle. And I think more we are doing this, Ja mitä enemmän me tehdään näin, more our faith is growing. sitä enemmän meidän usko kasvaa. And we have to admit that we are in the different phase each other. Some of us, we are worrying a lot. Ja meidän pitää myöntää se itsellemme, että me ollaan eri vaiheissa ja jotkut meistä huolehtii tosi paljon. Some people seems that it is much easier to give it all to God. Ja joillekin se taas vaikuttaa siltä, että on tosi paljon helpompaa antaa kaikki Jumalalle. It's not that one is right and other is wrong. Ja ei ole kyse siitä, että toinen tekee väärin ja toinen tekee oikein. We are just in the different phase of our journey. Me ollaan vaan eri vaiheissa meidän matkaa. More we are leaning to God. Sitä, mitä enemmän me tukeudutaan Jumalaan, more our faith is growing. sitä enemmän me kasvetaan meidän uskossa. So every time you are worrying, Joten joka kerta, kun sä oot jostain huolissasi, only thing what you can do, ainut asia, mitä sä voit tehdä, please don't refuse it. please don't refuse. Refuse it. In Jesus' name, no worries. Älä kiellä sun huolia. Don't say that I don't have these worries. Älä sano, että mulla ei ole näitä huolia. Please don't fake to God, Älä ole niin kuin epäaito Jumalan edessä. but bring it with the thanksgiving to God. Tuo ne vaikeudet kiitoksen kanssa Jumalan eteen. But what we then should worry? Mistä meidän sitten pitäisi huolehtia? If God calls us to worry about anything, Jos Jumala kutsuu meidät huolehtimaan jostain, it is how to love people well. niin se on siitä, että miten me voidaan rakastaa ihmisiä hyvin ja oikein. The psalmist encourages us. Psalmien kirjoittajat rohkaisee meitä. Trust in the Lord and do good. Luota Herraan ja tee hyvää. Dwell in the land and befriend faithfulness. Niin saat asua maassasi turvallisilla laidunmailla. And also Peter reminds us to press on in the midst of every evil. Pietari myös muistuttaa meitä siitä, että meidän pitää vaan painaa eteenpäin kaiken tämän pahuuden keskellä. Whether persecution or pandemics, Oli sitten mikä tahansa vaino tai pandemia, we can trust in the Lord knowing voimme luottaa Jumalaan tietäen. it is better to suffer for doing good if that should be God's will than for doing evil. 1 Peter 3:17. Eli 1. Pietarin kirje ja 3. luku jae 17. Parempi on tehdä hyvää ja kärsiä, jos niin on Jumalan tahto, kuin kärsiä pahojen tekojen tähden. So, dear church, Joten rakas kirkko, rakas seurakunta, dear brothers and sisters, rakkaat veljet ja siskot, in these times of troubles, näissä vaikeuden aikoina, näillä vaikeuden aikoina, let's lean on God nojataan Jumalaan, when it comes to our worries. kun on kyse meidän huolista, And let's love well. ja rakastetaan hyvin. God bless you all. Jumalan siunausta kaikille.